Terve! Nakkilakoskella ollaan ensimmäistä kertaa ikinä Kokemäenjoella ja huhut kertoo, että tämä on Suomen paras taimen paikka. Ja vaikka nyt on aika päättää lohikausi 2024, niin kohdekalana on myös taimen. Koska paikka on meille täysin uusi, ensimmäistä kertaa ollaan mestoilla, niin tietenkin meillä on oppaat mukana, eikä ihan ketkä tahansa jätkät, vaan Lohijoki Oyn miehet. Kimmo Puosi, kokemus Nakkilan koskelta 35 vuotta, josta oppaana 10 vuotta. Kalastaa omalla kappaapulla. Lasse Pauhe, kokemus Nakkilan koskelta 25 vuotta, joista oppaana 10 vuotta. Kalastaa omilla RR-vaapuilla. Lassen RR-vaappu täyttää tänä vuonna 20 vuotta ja se on saanut alkunsa näillä rannoilla. Nyt kuunnellaan mestarin mietteet tälle päivälle. Tässä on meikäläisen vähän niinku tämmöstä syyspuolen matskua. Niin kuin näkyy, niin aika räikeetä on. Ja tanttu on meikäläiselle tässä kylmän veden aikana niin mun malleista niin on kyllä se ykkösvehjä, tämmönen satulaläppäinen taimenmalli, mutta siitä kyllä noi tummakin kalat tykkää, vaikka se taimenelle on tehty. Mutta sävyjä saa olla tai väriä saa olla, etenkin nyt kun vesi on tosi likasta tänään, niin saa kyllä näkyä kamattua vedessä, jos ne johonkin näkyy. Saimme tavarat vietyä taukopaikalle ja vaaput viritettyä, jonka jälkeen suuntasimme veneet kohti voimalaitospoolia. Keräävät vettä sinne. Keräävät silloin vettä. Niin, ja kato, tuulee niin paljon, niin tuulivoimaa tulee. Joo. Olkiluoto 2 lähti tänään käyntiin. Noniin, otetaan te. Siinä ei kauaa nokka tuhissa. Se rauhoittu vallan. Toivotaan, että se on oikea kala, mutta se nyt siltä haiskahti. Joo, kyllä se ihan hyvältä Vaan vetäiseltä tuntuu. ihmetyttää, kun ei sitä mitään. Miltä se tuntuu? Onhan se. Kyllä se nyt rupesi vähän painoa tuntua, kun rupesi heiluttelemaan. Olisiko tumma taimen? Ja nyt taas tuntuu tosi löysältä. Katsotaan. Näetkö se vaan just. Kyllä se. Sä et oo kato tottunut, että sulla ei ole nyt yhtä isoa pommia siinä edessä. Niin. Mikäs siellä nyt? Oh, se No, tumma se taimen. taimen. Noniin, Siinä ei kauan siitä on mennä. hyvä lähteä rakentamaan päivää. Kyllä. Kaunista. Yes. Meillä on vähän tämmönen alkulämpökala ja jätkät aloitti ihan tosissaan. Sellaista ahventa. Nyt mennään katsomaan mitä pojat sai sieltä. Siinä ei kauan nokka Ei tuhissa. kauan. Mä sanoin, että nyt ei kannata alkaa kuvailemaan. Kyllä. Toi No, hyvä, se mies tietää mitä tekee. hyvä hetki. Ensimmäinen lasku ja taimen heti siiman päässä. Tästä on hyvä aloittaa Olikohan päivä. 10 minuuttia. Tommonen 3 kilon vähän yli taimen ehkä.
Pinkkivalkoinen tanttu. Joo, ihan hyvin se lähti tuossa alkuun, mutta pikkusen väsähti pääsi sitä tuossa pitelemään. Siellä on tollanen pinkkikeltavalkoinen RR-vaappu. Jep, tanttumalli. Sillä lähdetään. Tantulla se tulee, kun on 4 tanttua, niin se on melkein pakko tulla tantulla. Mutta pinkkivalkoinen. Eli nyt laitetaan tuo taimen, kun tuli, niin tähän sumppuun ja tästä noin Viedään sitten tuohon Kokemäenjoen sivujokeen kutemaan. Siellä on paremmat lisääntymismahikset niin kuin taimenelle ja lohelle. Mä vien näitä sitten talakuljetusautolta aina sitä mukaan, kun sumppu täyttyy. Ja sellainen niin kuin kerran viikko, kerran 2 viikkoa, riippuu vähän miten kaloja tulee. Näitä on viety Nakkilassa jo varmaan, en muista ihan tarkkaan, mutta yli 10 vuotta niitä on siirretty ja no vois sanoa jo, että puhuu jo ehkä jo joistain X100 kalasta, mitä ollaan vielä. Se laitetaan nyt. Vuositasolla tulee. Riippuu vähän kaudesta. Että se on matala vesi ja tässä perhomiehet nyt saa hyvin naarastaimen kaloja, niin tulee paljon. evä leikattu ja Noin, hän saa paremmat mahdollisuudet lisääntymiseen just näin. sumpun kautta. Juu. Siinä oli hieno alku tälle päivälle ja Kyllä. lähdetään jatkaa hommia. Enemmän ja isompia. Kyllä. Tätä emokalapyyntiä suoritetaan nykyään Suomessa useissa eri kohteissa lohen ja taimenen luonnonkannan tukemiseksi. Paikasta riippuen emokalat siirretään suoraan kutualueelle tai kalanviljelyslaitoksille, missä kudun onnistuminen on varmempaa. Tämän reissun aikana kaikki voimalaitospoolesta saadut lohet ja taimenet oli tarkoitus viedä pussiin. Joo, eli nyt ollaan aloiteltiin kalastus nyt täältä Harjavalla voimalaitoksella, mikä on nyt niin kuin Nakkilakoskien ylin kalastusalue. Ja tässä tällainen muutamia satoja metrejä pitkä tällainen turbiinivirran soutualue. Toi joki levenee huomattavasti tuossa alhaalla. Ja tässä nyt tietenkin on aika paljon kalaa, koska voimalaitoksesta ei kalat ylös tässä pääse, niin tästä pyörii taimenta ja lohta. Ja nyt on veden lämmöt alkaa olla jo alle 11, niin nyt jokeen on noussut myös uusia kaloja merestä. Että kirkas taimen olisi tänään sellainen se niinku tavoitelluin saalis. Ja sitten on noin taimenen ja lohe kuitukalojen sauma on myös tässä. Noniin, siellä on. Yes. Vittu, melkein paikallaan oli vaan. Joku samanlainen. Tuli heti pintaan, että taimen varma. Ja vähän enempi tuntui painoa. Jos se on vähän isompi taimen. Nyt on chanssi. Mikä on enka? Tähän me saatiin Miika kaitos kymiltä, se oli joku 6,3 tai joku tommonen. No, se ehkä ihan se. Täällä on kyllä 6,3 suhteellisen helppoa rikkoa. Joo. Katsotaan mitä sieltä saadaan. Näytti lohelta. Okei. Okay. Taitaa olla lohi. Lohi ehkä. Jos en nyt ihan väärin kattanut, niin mun mielestä se oli lohi. On se lohi. Oh. Mamma lohi. Ei se halua vielä. Näkee niin huonosti, että
uskalla sohia sinne. Mamma lohi. No niin. Sieltä tuli. Meillä menee ihan kivasti. Joo. Kyllä niinku reissu voisi aloittaa huonommin. Kutosen lohi. Nätti kala. Kutosen mamma. Kutosen mamma. Sama vaappu. 6 kilo mamma lohi. Sama vaappu. Vaappu ilman syvääjiä tosta voimalaitoksen pääuoman tai syvemmän uoman alaosasta. Melkein paikallaan olevaa vaappu kävi nasauttamassa. Sama vekoti. Siinä se on. Yksi laaki, mitä ei saatu nauhalle, niin se ei ollut tässä, mutta ylös tulleet on ollut tossa. Niin, sitten tullaan taas kalaa tuomaan sumpulla. Eli sama kaava kuin viimeksi. Otetaan kala sieltä haavista ylös ja nostellaan tonne muiden kalojen sekaan, niin pääsee sitten kutemaan paremmille paikoille. Näytäs vähän. 6 kiloa aika lailla, ehkä vähän yli. Mamma lohi. Pääsee kutee Harjunpään jokeen. On se nättiä. Ja saa siellä kerätä voimansa takaisin. Pääsee kutuhommiin. Oli vielä vähän virtaamaa, kun aamulla tultiin tänne, niin tiesi, että tässä on hyvät chanssit silloin. Nyt tää virtaama loppu, että tästä lähdetään kohta pois, mutta kannatti tulla. Lohi ja taimen tuli tästä. Ja tällainen kun vesi on vähän matalammalla, niin silloin soudetaan tätä niinku vasenta laitaa, eli tätä pääuomaa, joka on vähän syvempi. Ja sitten taas kun on iso vesi, niin sitten ollaan enemmän tuo oikeassa laidassa, niin kuin ylävirrasta katsottuna oikeassa laidassa. Siellä on tommonen laaja matalikko ja sitten kun vesi nousee, niin ne kalat on monesti siinä matalikon päällä ja sitten virtakin alkaa kääntyä tästä pääuomasta vähän pois tonne matalikolle, niin kyllä tästä silloinkin kaloja saadaan, mutta parempi on toi oikea puoli sitten. Isolla vedellä toi matalikko. Paikan vaihto tuli vastaan. Voimalatos laittoi luukut kiinni. Jouduttiin vähän lähteä sitä järvisoutuun. Karkuu tänne alavirtaan. Missä me oikein nyt tultiin? Nyt tultiin muutama kilsa alaspäin ja ollaan tässä nyt Kortteen virtapaikassa. Tää on hyvä paikka kun vesi on matalalla. Ja nyt jo tosiaan voimalaitos laittoi vähän luukkuun kiinni. Niin nyt tultiin tähän kytikseen, että vesi lähtee laskemaan, niin tässä on kyllä hyvät saumat nyt saada kalaa. Ja Lassen venekunta jäi vielä kokeilee ylös, mutta me lähdettiin nyt eka tiputtelemaan tähän. Se on tavallaan niiltä ihan ymmärrettävää. No joo. Siihen pääsee vähän pikkupolte tapahtumien perään. Joo. Otetaan me vähän isompi täältä, antaa poikien ottaa nyt pienempi sieltä ylhäällä. Juurikin näin. Niin. Otetaan tästä nyt se tupla, mikä me silloin joskus saatiin. Noniin sieltä. Mikä se on? Kirjolla. Kille. Vai onko kirjolla vaikka joku turpa tai joku? Vähän tommonen erikoinen. Turpahan se. Turpa. Noniin. Laji. Laji taas lisää. Siinä on pihdit siinä oikealla kädellä. Ne pitkät pihdit. Nyt oli kato terävät koukut, niin kyllä jäi. Kyllä jää. Ja kaikki 3. Niin. Päivän puolessa välissä. Ja hommahan lähti aika hyvin käyntiin. No. Sanotaan näin, että yli odotusta. Kyllä. Joo. Ehkä jopa henkilökohtaisesti yli odotus. Kyllä joo. Ei siis
nyt oli tänään hyvä tuuri se, että on vesi matalalla. Että se oli nyt se, mikä pelastaa tätä päivää paljon. Lasse oli aamulla siinä, että nyt on kiire sinne. Joo. Sinne lähettiin sitten vähän kiireessä siinä ja eka laskukala, toka laskukala. Joo. Ja te ette oikein kerennyt siihen niinku hotspotille. Ei, mä otin sit siinä ylempänä ja sit kun ehdittiin, niin teidän viimeisen kalan jälkeen, niin sit se laski se vesi. Sittenhän se hyytyi se virta täysin. Joo, kyllä se tosiaan aivan loistavasti lähti liikkeelle ja pitää varmaan tässä kohtaa ottaa esiin, että mulla on täällä tämmöiset onnenkalut ollut taskus koko ajan. Niin. Siinä oli se taika. Siinä oli se taika. Siellä on 1 taimenkoru ja 2 lohikorua. Joo. Nämä on tosiaan Nordic Fish Jewelry. Aika hieno. Nämä on ihan kalannahka hommat. Kumpi tää nyt sit on? Se on lohi. Tää on lohi. Joo. Te itse asiassa veditte ne ainoat samanlaiset. Noniin, Noniin. lohikorut tuli. Joo, Juha saa taimeneen. Mullekin tuli lohi. Noniin, kiitos paljon. Mites täällä menee usein, että onko tää vuorokauden ajalla niinkään merkitystä? No, sanoisin, että enemmän on merkitystä sillä, että mihin suuntaan toi vesi menee, kun se pumppaa täällä päivittäin. Sanoisin, että ehkä eniten on sit sillä merkitystä. Vois ehkä niinku, no, ehkä nyt kesäaikaan niin toi ilta tai sanotaan myöhäinen kevät ja se kesä lohen ja taimenen kalastus. Jos veden lämmöt on vielä ok, niin silloin ehkä se aamuilta voisi olla niinku ne otollisemmat. No, ja tietysti vuorokauden aikaa, että aamulla, jos on paikka ollut niinku koskematon, niin sittenhän se tietenkin. Kyllä. No, tää nyt ainakin se, mitä tässä niinku itse huomannut, niin on kyllä hyvin erilaista tää niinku vesi täällä joka puolella, että on kivikkoa siellä matalaa täällä ja ei vissiin niinku ihan kylmiltään kannata moottori tulla tuhoa tänne. Joo, kyllä siis varsinkin nyt kun vesi on niin näin alhaalla mitä nyt, niin kyllä täällä on ihan hyvät riskit ajaa kiville. Nyt täytyy tietää missä. Joo, että näissä muutamissa koskissa, niin kuin tää Arantilakoski ja sitten se Kortteen virtapaikka, niin siinä on ne niin vaikeimmat paikat ajaa sit ihan minimillään. Väylä on muutaman metrin leveä ja sit vaan metrin syvimmästä paikasta. Niin, no Kortteella ei ole matalalla vedellä kuin 40-50 senttiä. Niin. Matalin kohtaa sitä pitää Jos Niin. tietää Se- sen, se tietää spotti. Siitä kun menee vähän vihkoon. Ja niin ehkä oli se. vieläkin joskus vähän kopsahtaa, Joo. vaikka aika kauan on ajellut. Mut Lasse puhui sä puhuit aikaisemmin tuossa Nakkilankosken sivuilla, että löytyy Joo, siellä on ajolinja. Joo. Joo. No niistä saa niinku jeesiä. Semmoisen ohjeellisen. Joo, Tosta vähän me- sinne päin. Niin. Kyllä se nyt on aika tarkkaan piirretty niihin, mutta toki siinä nyt on aina sit. Vaatii kuitenkin Niin, sitä paikallista vaatii vähän silmää tuntemusta. siinä, että sulla on ilmakuva ja sit sä kuitenkin ajat siinä niinku. No joo. Niin helppo on siitä sit ihan salettiin katsoa, että missä. Melkein paras aina oppaiden kanssa lähtee. No kyllä sit ainakin tutustumaan jos paikkaan. meillekin tulee ja tänne niinku uuteen paikkaan kalaa, niin aika monellekin ollaan opastettu sillä lailla, että niinku, jos on asiassa osaava kalamies, niin näytetään niinku vaan paikat läpi. Me ajetaan niinku päivä. Niin, ei välttämättä kalasteta oikeastaan hirveästi. Että lähdetään alimmalta koskelta ja kerrotaan joka paikassa, että miten kannattaa milläkin vedellä kalastaa. Niin. Joo. Kyllä siinä niinku aika monen vuoden oppirahat saa, niinku, varsinkin jos on hyvä muisti, että muistaa siitä päivästä vielä jotain. Niin jotkut kuvaa videollekin. Niin, tai pitää olla silleen, kamerat muista, mukana, niin jää jää mieleen. jotain Niin. Niin. Mä en kyllä ymmärrä tommoset kuvailee videoita. Joo. Eikä se jatketaan samaa mallia, ruvetaan syömään. Joo. Ei kun takas joen. Toivotaan, että tänään vielä saadaan saldoa lisää. Kyllä. Kirkas taimen. Kirkas taimen Siitä nostaa. mekin tuossa puhuttiin Joo. Lassen kanssa kirkasta ainoa sieltä. Se olisi kiva. Se olisi todella kova. Joo. Ei mit- Ruvetaan grillaa. Ruveta grillaa. Lounaan jälkeen suunnitelmana oli soutaa Arantilan niskat läpi, jonka jälkeen suuntaisimme veneet kohti ylävirtaa takaisin Korteen ja Tynin alueelle.
se kuulee on? On siellä. Onko kirjolla? En tiedä. Mikä se? Ei se niin nykytellyt ainakaan vetänyt tossa. Saattaa olla ihan tonttu. Let's see. Miltä tuntuu? Vihdattas. Ei kerännyt saada kunnon tuntumaa Vähän tuntui muutamat pääheilautukset ja sitten irtas. Edestä vähän ne pääheilautukset vähän. Näytti ihan oikealta kalaa. Joo, kyllä ne siis tuntui, että oli ihan reilu se. Kyllä se varmasti siis oli taimen tai lohi, mutta ei se ainakaan kirjalohi ollut, kun siinä oli niin iso toi pääheilautus. No vittu. Paino ei kerännyt sillä lailla tuntea. 3 kilon taimenelta vähän haiskahti. Jees, vaihdettiin nyt vielä Arantilasta tänne ylävirtaan kortteille takas. Mä vesi on laskenut vielä siitäkin, kun tässä oltiin, ja mä vaihdan vielä tässä lennossa yhden vaapun. Pistää tällaisen porraslevyllisen kelta-valkoisen, kauheasti väri ei vaihdu, mutta uintisyvyys vähän vaihtuu. Kokeillaan pikkasen pienemmällä ja vähän enemmän pinnasta menevällä, niin katsotaan miten meidän käy. Ja luotetaan nyt selkeästi edelleen tää pinkki ja keltainen. Noniin. Ai, irti. Pinkistä irti. Kävi haistaa. Joo. Paha sanoa tosta vielä, että ei mikään iso kala, mutta saattoi olla taimia. Veikö se yhtään siimaa? Vei. Joo. Pinkki kävi vähän kivessä. Joo. Ei. No niin. Pikku kala. Nyt on se kirjolohi. Joo. Kyllä. Jep. Ihan ok näköinen kala. Silmässä. Jos on, niin ota ylös sit vaan ja annetaan Lasselle. Se sanoi, että se syö. Ota vaan. Tossa on pappi vasurilla siinä sun pakkis yläpuolella. Sellaista tuodat pinkki, mustapilkkusen, 55 milliseen pikkuvaappuun. Jotenkin ei yllätä. Se väri kelpas. Siitä saa hyvä ruokakala. Se tuli edellisen vedon oli tärppi samassa vaapussa, mutta se oli kyllä painavempaa potkua. Nyt oli kyllä selkeä tommonen tärppi, että ties heti, että kirjolohi on se siellä. Nyt on jo 4 lajin reissu. Joo. Ei muuta kuin homma jatkuu. Kyllä. Nyt mä lähden tiputtelemaan tästä alaspäin. Nyt ollaan Tynillä. Tää on tässä kortteesta vähän alaspäin kanssa täällä puolivälissä kalastusaluetta aika lailla. Tai näitä missä nyt enemmän koskia on, niin puolivälissä. Ja matalalla vedellä hyvää paikkaa, vähän isommallakin vedellä toi alaosa tuolta hyvää mestaa. Nyt ollaan tässä niskalla niin sanotusti. Ja vähän siellä jotkut kalat jo kävi koittaa, mutta veikkaanpa, että oli kirjolohia. Että
ei oikeita kaloja, mutta tosiaan matalalla vedellä niin pystyy soutelemaan ihan kauttaaltaan ja sitten isommalla vedellä on etenkin keväällä ihan hyvää taimenpaikkaa toi loppuliuku tuolta. Toi vasen laita jokeen, niin sieltä saadaan kirkkaita taimenia. Ei ehkä mikään joen kovin mesta, mutta saadaan kuitenkin, että ihan potentiaalista mestaa. Ja tässäkin pystyy näin matalalla vedellä meneen ilman syvääjiä. Että sitten kun vesi nousee, niin sitten saa vähän laittaa syvääjää päähän. Mutta hyvää kalamestaa. En tiedä, ootteko huomannut, mutta mulle ei ainakaan ikinä niin kuin sit kun oikein kunnolla menee hämy. Ai. Nytkö se jäi? Kirjolohi. Mutta se kelpaa meille, mä syön hänet. Sinä syöt. Pääs puhelin takas taskuun. Ja... Luulen, että jos otat, niin ota vaan se vasen laita pois. No niin. Ja se jätäs. Ne nyt vastustelee selkeästi, kun sä haluaisit meitä. Niin, en tiedä onko huomannut tai onko teillä ollut, mutta tällainen syksyllä niin toi hämy ei ole ollut oikein hyvä. Joo. Ainakin mulla niin täällä ja Kymilläkin niin alkaa hämärtää. Niin kyllä nyt vielä tässä valossa, mutta sitten sanotaan tästä tunti eteenpäin. Niin Joo, se rupeaa häviä se viimeinenkin valo siitä. niin, ei ole kyllä jostain syystä ei ole kauhean hääviä aikaa. Nakkilakoskilla on niinku sesonkiajat menee silleen, että keväällä heti kun jäät lähtee tai sanotaan näin, että tulvat kun laskee, niin alkaa toi taimen sesonki niinku yleensä täällä se ajoittuu tuohon toukokuulle, että se on niinku riippuen nyt tietenkin vähän keväästä ja paljonko on ollut lunta. Mut yleensä se toukokuu on se paras taimen aika. Toinen niinku selkeä sesonkiaika alkaa olemaan sit siinä loppukesästä. Niinä vuosina kun kelit viilenee aikaisemmin, niin se alkaa jo elokuun puolelta täällä. Et veden lämmöt kun tippuu alle 18, niin se paras aika alkaa. Syksy edetessä, niin kun vedet alkaa jäähtyä alle 12, niin alkaa taimenen niin kuin semmonen syysnousu, pienempi kuin keväällä, mutta silloin täältä aletaan saamaan sit kirkas taimentu uudelleen, että niitä nousee sitten käytännössä, no tännehän nousee kyllä sit ihan ympäri talveakin täältä saadaan kaloja, että ne jotka täällä talvisi käy kalas, niin voi ajoittain saada hyviäkin saaliit, mutta soutukalastus on täällä niinku se aika, tai ei mitään aika, vaan tehokkain muoto tavoittaa kalaa, koska iso joki, luuli jo, että tuli tärppi. Iso joki, niin toi pääsee hyvin kaloihin käsiksi. Ja silloin kun vesi on matalalla, esimerkiksi tässä nyt missä ollaan tässä Kortteella, niin tässä on mun mielestäni joen parhaimmat niin kuin perhokalastuspaikat, että täällä pääsee kahlaa tosi pitkälle ja on niin kuin hyvä tontti heittää perholla. Et perhokalastusmestoja löytyy parhaimmat just tästä Kortteelta ja Arantilakoskelta, sitten toi Voimalaitos, niin siinä on varmasti ne suosituimmat perhokalastajien, niin kuin, perhokalastajien paikat. Ja sitten tänne saa myös, meillä esimerkiksi on niin kuin opaspalvelun lisäksi, niin meillä on täällä venevuokraus tarjolla ja yhdellä mökkimajoitusisännällä on myös venettä tarjolla, että täällä voi vuokrata myös veneen. Nakkilankosket.fi-sivustolta, niin sieltä löytyy aika paljon tietoa näistä koskista ja siellä on myös niinku ohjeelliset venereitit näissä koskissa. Et silloin kun vesi on matalalla, niin täällä kyllä pitää tietää missä ajelee, niin sieltä pystyy katsoa semmoset suuntaviivat. Ja sitten tietenkin, jos haluaa opaspalveluita hyödyntää, niin me kyllä ollaan tehty kalamiehille sellaisia paikkojen esittelyitäkin täällä, että käydään ihan joka koski läpi ja kerrotaan missä kannattaa kalastaa, milläkin veden korkeudella ja puhutaan suuvaahdos joka koskella
sellaiset myös onnistuu. Päästään vetämään. Miksei ois? Ja valtava. Totta ei se oikein ensimmäinen. Joo, ei paniikki. Nyt vaan nautiskellaan. Matti! Onko? Käviks pinnassa? Ei käynyt pinnassa missään vaiheessa. Ei tunnu miltään isolta, pieni toiminut varmaan käynyt vaan. Mä voisin tippaa ankkuri tähän, jos otetaan kuvat ja muut. No, kyllä. Oikein laji. Joo. Jee. Sä voit, menisin just sanoa, että voit vaikka nousta seisoon, niin saa vedettyä vähän paremmin muuten näin. Taimen! Jaloille tähän tilaan. Joo, pistä vaan sinne perään, niin pääset itse vähän taaksepäin siitä. Nyt saadaan siitä. Ihan nätti. Oh. Siinä on hyvä. Vähän on kauan. Vittu ei oo hyvin muuten kiinni. Vittu kun ei näe yhtään. No saat vähän väsitellä. No. Ei se halua. En mä saa siitä kyllä. Sehän on 4, 5 pötkäle. Joo, ihan ok. Lähitaistelu. Lähitaistelu, joo. Ei nyt meinaa niinku milläänkään Ei. tänne. Tässä olisi meillä olisi parempi vaihtaa paikat sitten. Nyt se varmaan nousee. Kääntyy Joo. siitä. Käänny. Ei. Älä mene. No, Yes. yes. Hyvä. Se Kato, on hänes. se on niin, ota heti irti siitä, Joo. saa pielestä pois, niin ennen vappu sekasta. Yes. Oli muuten ihan vittu täpärällä eläkin. Joo, ei sille, kun näki, että se on tollaan, niin hirveästi uskutunut painottaa. Joo. Se hyvä. 4, ihan selkeästi. Oh. Noin 4 kilo, vähän reilu 70 senttiä. Taimen nyt se on niin vihainen, että se söi näköjään haavinkin. Se otti perus mun varmaa Kokemäenjoen väriä keltahopeiseen ja laitetaan kaveri takas kutuhommiin. Ensimmäistä kertaa Nakkilankoskille lähdettäessä on opaspalvelun käyttö enemmän kuin suotavaa. Varsinkin matalan veden aikaan matalikot ja pintakivet voivat aiheuttaa kalustotappioita. Päivä Lohijoki Oyn, Lassen ja Kimmon kanssa oli meille todella opettavainen. Ensimmäinen reissu on nyt ohi, mutta me palaamme vielä. Se on siinä. Lohikausi 2024 pakettiin. Täytyy sanoa, että oli kyllä odotuksiin nähden huikea vuosi. Tämmösiä lisää, että kalaa tuli joka reissulla. Ja mukavia kaloja.
Lohi palkitsee aina kalastajaansa ja niitä ei tule koskaan liikaa. Taimenet nyt kruunasta viimeisen reissun saaliina ja tästä on hyvä jatkaa kohti tulevaa kautta 2025. Homma jatkuu kesäkuussa Kengiksen merkeissä. Kiitos katsojille.